Moi, mä oon Henna. Moi, mä oon Mikko. Ja tämä on Aidot Oudot podcast. Pyöräytä se kerran. Ja näin. Hyi, mut tulee paha olo! Moi ja tervetuloa Moi. Tämän jakson pariin. Tervetuloa tämän jakson pariin. Kyllä. Tänään me ajateltiin puhua elokuvista ja sarjoista ja me ollaan saatu Instagramin kautta meidän seuraajilta vähän että mitä ne on nähnyt ja mitkä on niiden mielestä parhaita elokuvia tai sarjoja. Me ajateltiin, että me puhutaan ensin niistä. Joo, tänne tuli muutama. Ootas, yksi, kaksi, kolme, neljä. Okei, neljä. No niin, mutta siinä on pohja. Neljä, jotka ja niitä voidaan sitten käydä läpi, että mitä mieltä me ollaan niistä ja ollaanko me nähty niitä ja kaikenlaisia juttuja. Joo. Ja nämä tulee siis täysin nimettömänä, olin laittanut Instagramiin, että jos haluaa kertoa, niin me jutellaan niistä ja täysin nimettömänä. Kyllä. Niin, sitten alkoi tulla yhtäkkiä näitä viestejä siitä, koska yleensä meille ei hirveästi tule näitä, että jos haluatte jonkun elokuvan, mistä te tykkäätte, tai elokuvasarjan, tai muuten vain jonkun elokuvan, niin laittakaa tonne, tai Instagramiin, tonne YouTubessa sinne alas, ja Instagramissa meille viestillä tai jotain, niin aivan. Ehkä jutella lisää sitten niistä asioista. Joo, voidaan tehdä toinen jakso sitten tästä leffoista ja muista. Joo. Okei, no kerroks me sulle, mitä täältä on tullut? Joo. Okei, ensimmäinen on tämmönen Twin Peaks. Joo. Mä en ole koskaan kuullutkaan sitä. Okay. Mun piti mennä katsoa tämän, mä täysin unohdin. Eli se on semmoinen kauhusarja. Tai lainausmerkeissä kauhusarja, mitä onko se jännitys. Mutta se on semmoinen tosi omituinen sarja, missä tutkitaan murhaa ja sitten se etenee se tarina sellainen hyvin mystisille poluille. Mä vittin spoilaa sitä. Sitten on siis Twin Peaks on tosi vanha, se on niinku ihan kulttisarja. Se on niinku ihan legendaarinen sarja jostain 80-90-luvulta, mutta sitten tehtiin uusinta painos ihan just vähän aikaa sitten. Mutta siis onko se joku niinku kauhu vai? Ei se on, mun mielestä se on enemmän jännitys, mutta mä olin aika nuori, kun mä näin sen ekan kerran, että se oli silloin pelottava. No jos sä mietit niinku mua, joka siis säikyn tosi paljon, niin pystyisinkö mä katsoa sitä? Kyllä se pystyisit varmaan, se ei semmoinen niinku se säikyttelyjuttu. Mun mielestä se on enemmän semmoinen niinku ahdistava, semmoinen jännittävä, semmoinen, että siinä on kaikki mystisiä asioita. Eli joku rikosjuttu, mutta tosi vahva semmoinen. Niin kuin tavallaan, että tulee niin kuin kaksinkertaisena periaatteessa kaikki. Niin, tai siis siinä tutkitaan kuolemaa, mutta sitten se Twin Peaksin kaupunki on täynnä sellaisia outoja tyyppejä, ja niiden erilaisten tyyppien ympärillä tapahtuu asioita, ja sitten se loppuratkaisu on jotain aivan niin kuin hyvin hämmentävää. Mä en sano siitä mitään, koska mä en halua spoilata sitä, enkä mä muista niin tarkkaan, mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa. Mä en ole nähnyt sitä uutta versiota. Mä oon nähnyt vaan se vanha. Joo, voidaan tehdä niin, että me voidaan vaikka niinku katsoa sen. Se voisi katsoa joskus. Me voidaan vaikka puhua siitä. Mutta siis mä tykkäsin siitä alkuperäisestä, että jos tää on yhtään hyvin tehty, niin varmasti on hyvä myös se. Niin, no kai ne näkyy jossain. Mä en tiedä, miten se alkuperäinen näkyy. Mä en itse asiassa tiedä. Mä en ole katsoa. No voin katsoa se uudemman, jos on vähän lievempi versio sitä ensimmäisessä. Mikä se oli se Halloween? Mä katsoin sen, mutta mä katsoin toisen. Siis just pari päivää. Vai oliko se just eilen, kun just tätä päivää eilen, suomeksi, niin katsoin Halloween-leffan. Ja siis sitten mulle sanottiin, että siitä on toinenkin versio. Joo. Ja munkin mielestä siitä on toinen versio, mutta mä en ole ihan varma, että olisiko nähnyt sitä alkuperäistä versioa. Mutta oliko tämä nyt siis, nyt mä haluan tietää, siis oliko tämä niin joku eri? Oli, toi oli se uusinta painos, missä oli esimerkiksi se naisnäyttelijä, Jamie Lee Curtis, joka oli siinä alkuperäisessä Halloweenissa teini, niin nyt se oli semmoinen vanha rouva. Tai lainausmerkeissä vanha rouva, mutta on se varmaan ainakin 60. Niin. Se on sen takia se oli vähän, mutta se oli niin uudelleen lämmitetty se Halloween ykkönen, ja sehän ei se ollut mitenkään onnistunut versio. Se, siis pari kertaa mua jännitti oikeasti silleen, että siis se oli tosi semmoinen, että mulla oli oikeastaan tylsää, kun mä katsoin sitä, ja yleensä mä keskityn noihin, mutta kun mulla alkoi tulla tylsää, sit se oli semmoista, no, totta kai siinkin tapahtui, mutta sit ei tapahtunut niin paljon, kun mä yleensä siis pelkään kauhuleffoja, ja mä en pysty katsoa niitä yksin, niin mä ajattelin, että tämän mä katson, että tää tuntuu nyt semmoiselta, että mä voin katsoa sitä.
Ja joo, pystyin katsomaan sen, että mua säikätti ja mun rupesi niinku sydän hakkaa, mutta ei se ollut yhtään semmoinen niinku semmoinen, mitä mä niinku oon tavallaan tottunut ehkä katsomaan, jos mä katson jonkun kauhuleffan. Joo. Ja nyt kun me päästiin tähän aiheeseen, niin ootko sä kattonut sit paljon kauhuleffoja? No, en mä tiedä, mä en niin paljon katso niitä, mutta esim. Se Sav, miten se nyt sanotaan. No, so. Niin, mä oon kattonut ne kaikki. Joo. Sitten mä oon kattonut joitain, mut en yksin. Mä en muista niiden nimiä. Että ne on vaan tavallaan löytynyt Netflixistä, mä oon vaan kattonut. Mut mä en oo kattonut niitä yksin, koska mä en pysty katsoa, jos mä yöllä oon kattonut. Niin. Sitten oli joku semmoinen palvelu, mistä pysty kattoo, että toinen oli vaikka toisessa kaupungissa ja toinen toisessa kaupungissa, niin kuin eri koneella, mutta sama ohjelma, joku tämmönen. Millainen sun mielestä on niin kuin pahinta kauhussa? Mikä siinä kauhussa on niin kuin pahinta? Onko siinä niin kuin äkkisäikäytykset vai onko se joku ahdistava tunnelma vai onko se kummittelu? No siis, mikä on niin kuin pahinta? Vai verenroiskeet ja suolenpätkät? No mä en oikein tiedä. Siis ehkä mulla on siis traumaattinen tausta, joten ehkä niin kuin mä vertaan sitä sit siihen jollain tavalla tietysti. Joo. Ja, mut sit kun mä tietysti tiedostan sen, että sitä ei nyt niinku tapahdu, mut sit mä kuitenkin tiedostan, että niin voi oikeesti tapahtua joskus. Mm. Tai niinku ei nyt välttämättä sitä samaa, mutta niin, tappamista tällaista. Jotain voi tapahtua. Niin, sit ehkä se saa, että niinku tavallaan kun se säikähdys tulee, niin sit se niinku, mitä mä sanon, siis sydän alkaa hakkaa niin paljon, että sit pää alkaa tietää, että ei oikeesti tommoset voi oikeesti tapahtua. Et on ihan sairaasti kaikkia kauhujuttuja ja tämmösiä. Ja mä oon tosi paljon kuunnellut niinku juttuja. Niin, sit just... niin. Mun on pakko hakea tosta hyllystä pari leffaa sun takaa. Koska mulla on muutama semmonen eeppinen kauhuleffa täällä, mitkä mä haluan esitellä sulle. Mut en mä siis silleen, niinku... En mä tykkää katsoa niitä yksin. Ja siis mähän niinku, mä tossa selitin niin yhden niinku tietokoneen ruudun kautta tavallaan, että molemmat katsoi samaa leffaa, mutta niinku eri tietokoneilla ja eri kaupungeissa kuin se oli. Mut se loppui ilmeisesti, siis nettisivu, millä pysty katsoa, niin sitä ei enää pystytty. Mut silloinkin mä olisin oikeesti tarvinnut niinku jonkun, joka on oikeesti siinä vieressä. Me katsottiin niin mulle raakoja. Mut mä en sit tiedä, että onks mä nyt niinku kasvanut siitä pari vuotta eteenpäin. Mä en ehkä pari vuoteen kattonut kauhuleffoi. Niin ehkä mä oon kasvanut sit siitä, että se ei ollut toikaan niin ehkä paha, mut en mä sit tiedä. Pitäis varmaan yrittää kattoo, et jos. Mut mä niinku tykkään niistä. Mä oon niinku kauhuleffofani ollut aina. Mutta tää nykyaika, kiva sanoa tälleen, mutta siis tää niinku, se sanotaan niinku 2000-luvun niinku, sanotaan 2010 eteenpäin, se tietokoneefektit on niin vahvasti esillä, ja niillä voidaan toteuttaa melkein mitä vaan, että se on tavallaan menettänyt se semmoisen taiteen, mikä vanha ajan kauhuleffoissa oli, missä kaikki tehtiin oikeasti, siis tietenkin lainausmerkeissä oikeasti, mutta siis sanotaan, että jos joku tyypin suolet roikkuu ulkona, niin sillä on todennäköisesti jotain lehmän suolia siinä. Ja niin kuin, että kaikki tehdään niin kuin realistisesti, niin mä niin kuin arvostan ihan sikana semmoista, ja mun mielestä ne on tosi hienoja, ja ne näyttää aidoilta realistiselta verrattuna sitten niin kuin siihen, että se tehdään vaan tietokoneella. Tosin tietokoneefektitkin on nyt viime vuosina noussut niin huipputasolla, siis että ne rupeaa vähitellen pääsee siitä niin kuin jo niin hyvälle tasolle, että ne voittaa sen, mutta se ei ole ollut kauan. Mutta esimerkiksi tämmöinen kuin Wishmaster, tämä on siis lampun henki, käytännössä joka myöntää toiveita, mutta siinä on aina pieniä twistejä niissä toiveissa. Onkohan mä kuullut tästä? Eli tämä on tämmöinen demoninen. Musta tuntuu, että mä oon jollain tavalla kuullut tästä, mutta mä en ole varmaan nähnyt tätä itse. Nää on mun lemppareita, nää Wishmasterit. Onks ne enemmän? Siis onks tää elokuvasarja? Joo, niin. Se on kolme elokuvaa. Ja ne on ihan mun niinku yhdet lempparit. Sitten on toi Hellraiser, mikä menee niinku siinä splatter-tasossa, tai siis niinku semmosessa kaiken näköisessä sadismissa niinku todella pitkälle. Mutta ne on silti todella hyviä elokuvia. Ne on niin mystisiä, omituisia elokuvia, ja niistä oikeasti kyllä näkee painajaisia, jopa minä. Mutta tässä just sen näkee, että tai tavallaan toi, kun sä sanoit just niinku, et ennen, niin tuossa just näkee sen tavallaan, että se mitä ehkä me tarkoitetaan näin niinku, kaksi eri näkökulmaa, niin se on tosi hyvä, koska meillä on niinku,
tavallaan siellä myöhemmin, että mä niin kuin on ollut semmoinen oikeasti kakara, semmoinen vauvatyyli, koska en mä ole niistä ajoista tiennyt mitään, mutta ne ajat niin kuin kiinnostaa mua kuitenkin, koska mut mä oon vaan ollut niin pihalla, että mä oon tyyliin syönyt hiekkaa. Niin, se sullehan on Taru Sormusten herrasta tuttu. Nykyään kyllä. Ja sä oot varmaan nähnyt ne elokuvat, ne uudet. Ne ohjas Peter Jackson. Ja tässä on Peter Jacksonin yksi ihan alkupäin elokuvista. Bad Taste. Ja tää on erittäin hämmentävä, hiukan koominen nykyään, mutta äärimmäisen väkivaltainen. Avaruusolennot, muistaako sitä suomenkielinen teksti? Niin. Jos sä et ole nähnyt tätä, niin tää meidän pitää katsoa joku kerta. Avaruusolennot tosiaan on vallottanut pienen kaupungin ja ne syö sieltä ihmiset ja niin poispäin ja sitten naamioituu ihmisiksi. No. Kiva. Siinä on vähän spoileria joo, mutta mä en kerro enempää. Ja sitten sinne saapuu sankareita ja siellä tapahtuu kaikkia asioita ja se on... Mutta onko tämä semmoinen niinku kauhu vai onko tämä nyt vaan semmoinen, että niinku tässä vaan niinku tapellaan tavallaan? Tai no se on ehkä enemmän niinku... Tapetaan ihmisiä. Joo, tää on enemmän splatteri, eli tää ei ole niin pelottava, vaan tää enemmän käällöttävä. Tää on just niin, että tää on vaan semmoista niinku periaatteessa, että saa. Mut mä katoin tän about 14-vuotiaana ekan kerran. Hyvin, en ois varmaan ja tää oli niinku silloin aika kova juttu. Joo, musta tuntuu, että salkkarit on ollut mulle silloin kova juttu, kun mä oon ollut. Ja sit on vielä yksi tämmönen niinku, että jos pelkää pellejä, niin Killer Clowns from Outer Space. Niin vitsi, mulle tuli siis, mä oon ihan kanalihan. Ja tässä on siis myöskin avaruusolentoja, jotka näyttää pelleiltä. Ja ne sitten hyökkää ihmisten kimppuun ja tekee kaikkea. Siis, mä löysin tämän jostain laarista, eikö tää ollut tää vuokraamolta? En muista, oliko tää vuokraamoleffa vai ei. Mut mä oon nähnyt tämänkin joskus niin kuin ennen muina. Ja sit mä löysin tämän, tää on muutaman vuoden ollut mulla vasta. Mä löysin tästä laarista, mä sanoin, mun on pakko, vaikka mä oon päättänyt, että mä en osta fyysisiä levyjä. Ei vitsi. Mulla ei ole tietty määrä fyysisiä levyjä. Hyvin pieni määrä, mitkä mä oon säästänyt, koska mä käytän niin paljon digitaalisia palveluita, mutta mun oli pakko ostaa. Sama kuin tää päätteisi silloin, kun mä näin tämän myynnissä, niin mun oli pakko ostaa se. Mulla on ollut VHS-nä se aikaisemmin. Voi olla, että tämä ei tule ikinä katsomaan. Tämmösiä kauhuja. Koska on just se, että kun sulla oli se joku naamarikin, niin semmonen niin Halloween, mistä puhutaan myöhemmin, niin se, mä sain siitä ihan oikeesti, mä olin ihan silleen, että se on ihan hirveä. Ja sit oli se tämä, mikä kohu täällä oli, että pyöri. Joo, niin silloin kun oli se pellenaamari kohu. Joo, niin se oli ihan hirveä tämä. Mähän sain siitä aivan järkyttävät paniikkikohtaukset. Mä en pelkää pellejä, mut mua ahdistaa noi. Ja mä tiedän, mitä niin. Ja sit kun se oli todellista täällä Suomessa, niin mä en oikeesti nukkunut varmaan pari viikkoa kunnolla ja mä en todellakaan ollut yksin silloin, mä en nukkunut yksin silloin, kun mä en vaan voinut mennä kotiin. Koska mä asuin vielä silloin niin kuin alimmassa kerroksessa, mä en vaan voinut mennä kotiin. Mut siis joskus myöhemmin, mut oon mä siis, no en mä tiedä, voisin mä ehkä, no tätä mä en ainakaan kato, mutta kyllä nää niin kuin muut ehkä kiinnostaa, että vois niin kuin katsoa, koska kyllä mä tykkään siitä, miten kauhuleffat on niinku tehty. Joo, ja siis just sehän noissa vanhoissa on just se, että kun ne on tehty, ne on niinku oikeat lateksimaskeja, ne on niinku fyysisiä, ne on ihmisen päällä rakennettu juttu, ja ne on heti paljon paremman näköisiä, just se, että ne on digitaalisia. Se on silleen tosi hienoa, ja totta kai nykyäänkin on tosi hienoa ne kaikki. On. Mutta mulla itselläni ainakin nykyefekteissä, että vaikka ne on hienoja, niin ne on menettänyt semmoisen niinku tietynlaisen fiiliksen, koska mitä vaan voidaan tehdä. No niin. Sitten se on vähän niin kuin, että katsotko sä nyt animaatiota vai live-elokuvaa? Että joo, no se on tietokoneanimaatio, mutta silti se on animaatio. No sepä niin, se. Niin välillä se mua vähän häiritsee, vaikka mä pidän ihan älyttömästi tehosteista ja mä nautin kaiken näköisistä tehoste-elokuvista, ei siinä. Mutta silti se vähän häiritsee, että sit niinku, se tietty vaihe, kun ylitettiin niissä tehosteissa, niin siitä meni vähän maku. Joo. Se semmoinen niin kuin, tavallaan se sielu jotenkin katosi. Mutta on esimerkiksi yksi mun mielestä, yksi tämän niin kuin viime aikojen niin kuin se kauhuleffa, mutta tehosteleffa on Bumblebee. Joka on siis Transformers-sarjan spin-offi, missä on vaan tämä Bumblebee Transformer. On siinä vähän muitakin, mutta periaatteessa vaan Autoboteista se Bumblebee. Ja se on ihan törkeen hyvä. Se on hienosti toteutettu ja siinä on tosi hyvä fiilis. Se on niin kuin semmoinen lepposa, semmoinen hyvä. Se vei niinku takas niinku johonkin 80-luvun tyyliin elokuvat. Semmoisen niinku tiedätkö, semmoisen silloin oli tapana tässä niinku hyvän tahtoisia toiminta elokuvia. Semmoisia missä niinku joku XLF ja tai siis
kaikki tämmöiset, niinku, siis se on Beverly Hills Cop, okay. missä oli Eddie Murphy pääosassa. Joo, joo. Sen mä oon nähnyt. Niin, niinku sen tyyppisiä, semmoisen, niinku, missä on tosi hyvä meininki, lämpöiset värit ja kaikki. Niin tässä on tosi paljon samaa, vaikka on myöskin tehty niinku 2018 jotain. Okay. Ja silleen, mä tykkäsin tosi paljon. Me ollaan otettu kauhuleffoilla, niin mä nyt kysyn sulta, kun täällä oli laitettu, jos mä nyt oikein täällä muistan, niin Lucifer, niin mä haluaisin tietää millainen se on, koska mä en oo kattonut sitä. Ja mä en tiedä oikein, että... Musta tuntuu, että toi viittaa siihen Lucifer TV-sarjaan, mikä on Netflixillä. No toinenkin on sarja, minkähän sama ihminen on laittanut siitä myöhemmin, joo. mutta siis Lucifer, niin onko se sitten sarja vai? Mä veikkaan, että se on TV-sarja, ja se on erittäin hyvä sarja, mutta se ei ole kauhu. Okei, okay. No millainen? Se, niin, se mä on, en tiedä se on siis semmoinen, missä oho, väärä. Lucifer on maanpinnalla. Se on semmoinen tosi semmoinen hauska, täysin niinku semmoinen playboy-tyyppinen semmoinen äijä, semmoinen, joka niinku hassuttelee, iskee naisia, no vetää kamaa, koska taas on Lucifer. Mm. Se on niinku kuolematon, silleen niinku mitä se ei niinku kärsi siitä ollenkaan, jos se vetää kamaa ja alkoholia ja muuta. Mutta joka tapauksessa se nyt ei ole sen pääpointti, vaan sen pääpointti on se, että se päättää ruveta ratkoa rikoksia. Ja sitten se lyöttäytyy semmoisen poliisinaisen mukaan. Ja sitten ne ratkoo erilaisia rikoksia. Siihen tulee ihan koko vyyhtisen sarjan ympärille. Mä väittäisin, että sä tykkäät siitä, jos sä katsot sitä. Siinä on joku 4 niin kautta ehkä Netflixistä. No sittenhän mä vaan katsoin. Ja siis se on todella hauska. Ja se ei ole mitenkään kauhea, väkivaltainen, pelottava mitään. Mä oon se jotenkin luullut. Se on semmoinen hyvän tahtoinen kanssa. Onhan siinä vähän sen... Tietty se Lucifer-asia tuo se on oman pienen pistinsä siihen, mutta niinku se on todella semmoinen... Niinku, siis mä en tiedä tätä Luciferia. Olisiko se joku K12, K14 tasoa? Mä en tiedä tätä Lucifer-juttua. Mä oon jotenkin ihan ulkona, että niin. Joku sanoo, että se on jotenkin kauhu, periaatteessa liittyy johonkin kauhujuttuun. Niin tiedätkö, mikä on Lucifer edes? En. Okei, eli siis saatana. Eli siis tää on tää langennu enkeli, josta tuli Manalan herra. Ja tässähän pointti on siinä Lucifer-sarjassa on se, että Lucifer haluaa Jumalalle, eli isällensä, niin pottuilla. Ja se oli tässä tulkinnassa se on joutunut sinne Manalaan niin kuin isän käskystä. Isä on niin kuin tiputtanut se sinne ja se on ollut siellä ikuisuuksia ja nyt se pääsi poistumaan sieltä ja se ei halua mennä takaisin ja sitä yrittää saada sinne Manalaan takaisin. Ahaa. Se lähtee vähän niin kuin lomalle sieltä Manalasta. Niin just. Tälleen. No kuulostaa ihan se on tosi mielenkiintoinen ja se niin kuin pohjautuu näihin kristiuskon perusteisiin, mutta ei se kuulosta jotenkin semmoiselta niin kuin mun mielestä kuulostaa enemmän mielenkiintoiselta kuin miltään siinä ei ole oikeasti mitään semmoista niin kuin uskonnollista. Niin, mutta se siis ole, just, se on niin kuin... se varma, siis en mulla mikään uskontoa vastaan, ei tietenkään sitä, mutta siis tarkoitin, että niin kuin, kun se ei ole semmoinen uskonnollinen juttu. Siinä ei ole mitään semmoista. Siis ainoat asiat, missä niin kuin viitataan uskontoon, on se, että se on Lucifer ja se puhuu isästään välillä ja siellä vierailee myös muita enkeleitä. Okay. Mutta ne on kaikki niin kuin, totaalisti se on vedetty ihan niin kuin eri setupiin. Okei. Okay. Hyvin aloitettiin kaikilla tämmöisellä dramaattisella. Mm-hmm. Me tultiin dramaattisesti tässä jaksossa. Tiedätkö tämän Bel Airin prinssin? Joo, totta kai. Will Smithin. Siis se on aivan kuningas. Mistä Will Smith oikeastaan lähti. Joo. Et niin kuin, se oli ihan nuorena kundina siinä. Oliko se niin, että se alkoi räppää sen jälkeen vasta vai oliko se jo räpännyt ennen sitä? Eikö se vähän tehnyt siitä sen tyyppistä, ja sehän on tehnyt niin sen. Se on varmaan aloittanut jotenkin. Se voi olla, että se alkoi räppää ennen sitä. Mä en ihan muista sitä tarinaa. Mutta se, että niinku mun mielestä se on ihan, siis mun ystävä tämän laittokin tänne, mutta siis se, että siis se on ihan paras. Se oikeasti naurattaa joka kerta. Se on ihan huippu. Mä oon kanssa katsonut se moneen kertaan läpi. Mitä sitä saa ottaa katsoa sitä? Se löytyy Netflixistä kanssa nykyään. Niin, siinä on mulla kuvaa tällä viikolla. Siinä on ihan hyvä putki katsoa se läpi. Okei, no tiedätkö sä tämän ensisilmauksen? Mä en tiedä sitä, mä en ole kattonut koskaan sitä. No, mä en oikein osaa selittää sitä juttua, mutta itse mä oon vähän huono selittää. Pitäisikö mun katsoa jostain netistä, että miten se selitetään? Onko se niinku draama, onko se komedia? No, ehkä enemmän komedia. Okei.
Leikkaa tää siihen kohtaan, kun mä oon löytänyt, koska... Tossa. Vittu. Jos se nyt menis siinä. Joo. Ensisilmäyksellä on yhdysvaltalainen tilannekomediasarja, jota esitettiin 9 tuotantokauden ajan. Sarjan ensimmäisen tuotantokauden esittäminen alkoi alun perin Mikä on CBS? Se on, se on kanava. Se on amerikkalainen kanava. Joo, mutta se siis kannattaa katsoa se. Tapahtumiltaan ensisilmäyksellä ohjaamalta ystävä seuraa Ted Mosbyn ja hänen ystäviensä Marshall Eriksenin, Robinin ja Barnin sekä Lilin elämää Manhattanilla. Okei. Okay. Mä oon huono puhumaan suomea. Mutta voiko sitä verrata vaikka Frendeihin? Onko se jotenkin saman kuin Friendit? Itse asiassa vähän. Joo. Koska niinku Frendithän on tosi hyvä sarja. Mm. Mutta siis täällä oli kans laittanut juuri. Tai siis tää oli täällä. Siis mulle tuli jotenkin semmonen, että yhtäkkiä blackoutti, mä en osaa selittää sitä. Mun pitäis katsoa se uudestaan, mä oon kerran kattonut sen läpi. Joo. Ja Frienditkin mä oon siis kattonut vaan kerran läpi. Sen mä sain katsottua tänä vuonna läpi. Okei. Okay. Joten, jee. Mutta siis se on itse asiassa vähän. On se aika, no niin, no. Joo, aika lailla. Mitä? En mä osaa sen, varmaan. Joo. Voisin sanoa. Et on verrattavissa, mutta niinku, mä suosittelen katsoa sen, koska se on mun mielestä aika mielenkiintoinen. Siis silleen mielenkiintoinen ja hauska, koukuttava mun mielestä. Joten joo, suosittelen joo, sinua katsomaan sen. Täytyy katsoa se jossain välissä. Mitäs muita täällä oli? Ja sitten on Fuller House. Mä en ole nähnyt sitäkään. Mä en muista, onko mä nähnyt sen, joten mulla ei ole nyt tällä hetkellä mitään päässä. Joo. Mutta nämä, mitä me ei ole katsottu ja täällä on, niin varmasti katsotaan, tullaan katsomaan ja sehän olikin sitten viimeinen. Joo. Mitä meille oli tullut, mutta siis No mikä on sun niinku leffa-genreistä, eli lajeista, niinku lemppari? Mistä tykkäät eniten? Onko se komedia, onko se kauhu, onko se toimintaa, onko se tieteiselokuvat? Mikä on se niinku tyyli? Mä tykkään vähän kaikesta. Joo. Mä oon vähän semmonen, että jos se on vaan hyvä leffa. Niin. Siis silleen, että mulla ei ole väliä, että tavallaan, että mitä se on. Vähän just noissa kauhuiskin, jos se on oikeasti hyvä leffa ja totta kai kun se on kauhu, niin senhän pitää pelastuttaa. Ja niin. Sehän on semmoinen, sehän on se tyyli. Niin, musta tuntuu, että mulle kelpaa kaikki. Siis mä oon oikein silleen, että jos joku kysyy, että mitä katsotaan, niin mä oon vaan silleen ihan sama. Mikä niinku, niin. Totta kai on semmosia, että tänään tekisi mieli katsoa vaikka joku komedialeffa tai sitten yhtäkkiä tuolla tekee mieli katsoa joku perheleffa, joka on niinku semmoinen tavallaan tämmöinen hömppäleffa, ettei tarvi oikein niinku ajatella mitään niin sen enempää. Niin tai piirretty tai jotain, niin mä tykkään ihan oikeastaan niinku kaikesta. Mulla on kanssa silleen sama, että mä tykkään kaikista lopuista, mutta mulla on kaksi eri niinku tyyliä, mistä mä tykkään eniten. Vaikka mä tykkään kaikista, niin ensinnäkin tieteiselokuvat on mulle ykkösjuttu. Mm. Mä tykkään kaikesta, mikä liittyy avaruuteen ja tulevaisuuteen. Tää on nyt se... Ne on niinku skifi. Niin, kun mä tässä vähän ennen tätä nauhoitusta mä haluaisin tietää, mikä on skifi, että mä vaikutan tyhmältä. Joo, niin skifi-elokuvat on mulle ja sarjat on semmonen, että mä katson kaikki, vaikka ne olis kuin huonoja, niin mulla on ihan sama. Mm. Jos siinä on avaruus, mun pitää nähdä se. Ja jotenkin se, niin kuin se kaipuu sinne niin kuin avaruuteen, siihen tulevaisuuteen, että lennetään avaruudessa, niin on mulle niin kuin tosi semmoinen niin kuin suuri, vaikka mä tiedän, että mä en tuskin tule näkemään sitä, mutta silti mä haluaisin. Ei, ja sen takia mä haluan katsoa niitä leffoja, koska se kiinnostaa niin paljon. Niin, ihan kun sä pääsisit sitä kautta tavallaan niin, sinne. Niin, pääsis edes jotenkin kokea sen, koska faktahan on se, että avaruusmatkailu on vasta satojen vuosien päästä semmoista, mitä se on nyt elokuvissa, jos koskaan. Mutta mä uskon siihen, koska siis tämäkin on ihan mielenkiintoinen asia, että moni juttu, mitä on tieteiselokuvissa tai skifielokuvissa näytetty, niin se sitten myöhemmin toteutuu oikeassa maailmassa. Voiko teleportti keksittyä tässä välissä sitten? No siis teleporttihan on keksitty. Mut ei se ihan. On totta, mutta siitähän on siirretty vaan saatu siirretty yksi esine, joka tämäkin on tullut tietoon niin vasta vähän aikaa sitten. Niin, tai siis ei edes esine vaan... Oliko se nyt atomi tai protoni, siis ihan niinku... Eikö se ollut esine? Ei mun mielestä esinettä ole pysty siltä. No, mutta on ainakin kerran, ja mä haluaisin, että ne oikeasti työstää sitä, koska mä haluaisin teleportin.
Kyllä, mutta siis sehän niinku, tämähän on semmoinen mielenkiintoinen, että esimerkiksi Star Trekissä hän teleporttailee ympäriinsä. Oletko Star Trekkiä nähnyt koskaan? Tämä on semmoinen, että saattaa olla, että osa meidän kuulijoista ja katsojista nyt repii pelihousut just. Siis onks, mikä on niinku, onks Star Wars ja Star Trek on kaksi eri. Okei, mutta mä en ole nähnyt Star siis Trek Star Wars. Star Trek on TV-sarja ja Star Wars on elokuvasarja. Joo, mä en ole katsonut siis kumpaakaan. No. Ja siis mä tiedän, että mun pitäis katsoa se. Mulla on sanottu, että katso Star Wars, Star Trekit, kaikki tämmöiset. Mutta en ole katsonut. Vieläkään. Mua ei jostain syystä. Mä en saa itteeni katsoa. Mä en näe itseäni katsomassa sitä elokuvaa. Mä en tiedä miksi. Mulla ei ole mitään perustetta sille. Mä en vaan katso sitä. Mä katson sen, jos musta tuntuu siltä, mutta musta tuntuu, että ei. Mä en tiedä, onko se tää kaikki fiilistely ja tämmönen niinku liika juttu. Joo, siis tuleeko mulle semmoinen ahdistava olla, että mun on pakko katsoa se ja sit mä en sen takia katso sitä. Tässä on varmaan sama efekti, että esimerkiksi mulla on semmoinen ollut nuorempana ja ei enää, mutta nuorempana oli silloin, että mä en voinut kuunnella samoja bändejä kuin pikkuveli kuunteli. Joo, no varmaan sit joku. Niin onko just se, että sä oot kuullut niin paljon hehkutusta siitä, että sä et halua enää sen takia kun katsoa niitä leffoja, koska kaikki on hehkuttanut niitä. Mä tiedän, mä en oo ainoa ja mun yksi läheinen ystävä on sellainen, joka ei myöskään katso tätä kyseistä elokuvasarjaa, koska musta tuntuu, että meitä molempia tuntuu siltä, että sä kyllä oot missä oot paljon kun eikä, eikä ole edes kyse siitä, että onko nainen, vaan koska minä olen nainen ja mun ystävä on niin kuin miespuolinen, niin tässä on niin kuin kuitenkin molemmat on silleen, että ei ole nyt kyse vaan siitä, että mä oon nainen ja en halua katsoa sitä, vaan on kaksi ihmistä, joita nyt ei vaan... Niin, ja sitten se, että sullahan ei ole semmoista yleistä tieteiselokuvien vihaamista, että sä... Ei, voin katsoa, mutta... Jos vertaa vaikka Aamulypsyn Tuukkaan, joka vihaa kaikkea keksittyä, ja kyllä sen pitää olla vain realistista sen elokuvan, niin ei sitäkään ole. Se on vaan se itse asiassa Star Wars on nyt tullut semmoiseksi. Mutta tämä herra meinasi repii pelihoususa, kun mä kerroin sen, että mä en ole katsonut sitä. En ole sitten nähnyt sua vähän aikaa semmoisena, että mitä. Jatketaan vielä hetki Star Warsista. Siis mä vaan sen haluan sanoa, että sä missaat siinä tosi paljon, koska se on todella lumoava tarina. Joo, siinä on sotia, mutta se, niin kuin, se on täynnä kaikki hauskoja olentoja. Siinä on eeppinen tarina niin kuin niiden sankarihahmojen, niiden päähahmojen ympärillä. Ja mä väittäisin, sä tykkäät Sormusherrasta. Mun mielestä Hobbit on kuitenkin parempi. No joo, mutta se on niinku samaa sarjaa. No joo, mutta kun mun mielestä silti, vaikka se on samaa sarjaa, niin mun mielestä silti jotenkin Hobbit on kuitenkin... Mä en tiedä miksi, mutta jotenkin se tuntuu eri leffalta. Joo, mutta käytännössä toi on aika lailla niinku samantyyppinen niinku, kuin Sormusten herrat niinku rakenteeltaan, vaikka se tapahtuu avaruudessa. Siis samalla lailla muutama semmoinen altavastaaja taistelee suurta pahuutta vastaan, mutta vaan vähän erilaisessa ympäristössä. Mä yritän nyt myydä sulle sitä. Joo, mä huomaan. ja sitä on tehty todella paljon. Ne on uudelleen kuvattu moneen kertaan. Ne uusimmat versiot on hienoja verrattuna niihin vanhoihin. Sitten tietenkin siitä on tullut uusia jaksoja koko ajan, missä ollaan niinku sitä syvennetty sitä tarinaa. Mutta joo, en mä sitä sanoa enempää tuputa. Se on vaan semmoinen, niinku, että mun mielestä se... Niinku, kun musta tuntuu, että sä tykkäisit siitä, jos sä katsoisit sen. Sä oot sillä, en voi tykätä. Niin, mä en tiedä. Eihän mä voi sanoa mitään. Mutta sit taas esimerkiksi mä voin sanoa, että Star Trek ei välttämättä ois sun mukaan. Siis onhan mä nimet tietenkin kuulee. Siis totta kai mä näen pätkiä. Tiedänhän mä joitain tämmösiä lauseita sieltä Star Warsista. Niitähän tulee kuultua väkisinkin, mä kuulen. Mutta onko se sit sitä, että mulla on vaan yksinkertaisesti niinku tuputettu just sitä liikaa. Tai siis silleen, että ympärillä on liikaa semmoista hehkutusta just. Että mä en vielä pysty katsoa sitä. Ja sitten kun tulee niinku lisää sitä juttua, niin sit mä en niinku jotenkin... Mä en vaan saa aikaiseksi tavallaan katsoa sitä. Ehkä jossain välissä. Niin. No ehkä. Kyllä mä oon sanonut, että sit kun mä tätä 50, niin mä lupaan katsoa sitä. Okei. Kuulostaa hyvältä. Se on mun elämäntehtävä. Okei. Mut toinen iso, niinku, tai mitä mä katson tosi paljon, on Marvelin leffoja. Kaikki niinku Avengersin leffat siis oikeasti. Eikö sulla ollut just maratonikin? Supermaratoni. Joo, pidän joka vuosi.
ison maratonin Marvelin leffoista. Kaikki ne Avengersit alusta asti, sit siinä välissä on tietysti se, mitä Iron Manit, Thorin tarinat ja... Hulkki. Joo, siis kaikki nämä. Mutta nämä on kaikki katsottava järjestyksessä, missä ne on myös tullut. Niin, sano vaan. Ja netissähän siis oli, mä kävin kattoon netistä, että mikä on niinku tavallaan se täysin oikea järjestys. Joo. Niin siellä oli, että Marvelin se studio niin on vahvistanut oikean järjestyksen niille leffoille. Niin sitä mukaan tuli katsottu. Ja siis, kuuluuko siihen Spider-Manit siihen järjestykseen? Mun mielestä yksi niistä. Se on se... Vitsi. Mä en muista enää sen nimen. Vai kaksi. Joo. Mut silleen, että ei niitä jotenkin... Mä oon jotenkin pitänyt ne aika lailla erillään. Että ne ei ole niinku niin, mun mielestä siinä oli kuitenkin niinku yksi tai kaksi. Joo. Siinä on semmoista, mitkä kuulu siihen. Niinku enemmän siihen, niinku siihen hommaan. Koska siihen se jatkumaan. On se Spider-Man siinä kuitenkin mukana. Mutta tota, siis se on semmoinen... Jotenkin, en mä tiedä, mutta mä oon tykästynyt niihin. Aluksi mä olin ihan silleen, että miksi mä niinku katon näitä. Mitä enemmän mä katon niitä, sitä enemmän mä tykkään niistä. Mä rakastuin niihin leffoihin. Vaikka yleensä mä en ole niin selleen mihinkään Batman tai Robin tai mikä tämmönen fani. Mutta se on jotenkin semmonen niinku täydellinen leffasarja. Mun mielestä se on niinku aivan täydellisin leffasarja, mitä mä tiedän. Ja siis niitä leffoja, kun mä pidän maratonia, niin silloin mä kans vaan voin katsoa kolme leffaa putkeen, jotka on niinku noin 2 tuntia tai saattaa olla reilu 2 tuntia ne leffat. Niin, ja siinä koko viikon sitä samaa. Joo, siinä menee oikeasti koko viikko, että sä saat katsottua. Ne totta kai riippuu siitä, että onko sulla sitten tekemistä, niin sit sen mukaan. Mutta sitten tota, jos mulla ei ole mitään muuta tekemistä, niin mä voin katsoa ne kaikki tota. Kiva natina tässä on. Tähän väliin tämmönen ASMR. Mutta tota, ne mä voin katsoa. Joo. Ihan milloin vaan. Ja jos joku ehdottaakin mulle Avengersia, niin mun mielestä mä sanoin sullekin, jos sä haluat katsoa Avengersit, kato ne alusta loppuun asti. Siis niin ihan sieltä alusta, koska se kuuluu katsoa. Se on semmonen, mikä kuuluu katsoa alusta asti mun mielestä. Ja tässä on just jännä, taas voidaan mennä näihin sukupolviasioihin, niin mä oon lukenut ne sarjakuvana kaikki. Mä tilasin Marvelia Endgameen asti. Mä oon lukenut ihan jokaisen Marvelin Endgameen asti. Mutta mä lopetin Endgameen sen tilaamisen, koska mä en pitänyt siitä sarjakuvan ratkaisusta siitä lopusta. Ja tota, sen takia mulla on ollut aina vähän ongelma sen sarjan, niin kuin elokuvasarjan kanssa, koska mä oon tiennyt etukäteen, mitä niistä tapahtuu. Niin mulle se on, mutta toisaalta musta oli jännä verrata niitä sarjakuvamaailmaa, koska ne on kumminkin alkanut 60-luvulta. Eli ne on tosi vanhoja sarjoja, ne hahmot on tosi vanhoja osa niistä. Ja miten se lähti se Marvelin kuin elokuvasarja sit rakentumaan niistä vanhoista hahmoista. Ja niinku, et se oli tosi niinku mielenkiintoista nähdä se. Mutta silti, niinku, jotenkin mulle se sarjakuva on silti se, niinku se ainut oikea tapa. Ja niin elokuvat ei noudata sitä aina. Ja se voi ärsyttää. Se on niinku. Ja mulle taas sä et se elokuvi sarjakuvia lukenut. Niin mä en lukenut niin... sarjakuvia, mutta jos mä nyt katsoisin sen, niin mulle oikein. Sulle varmaan sit häiritsis se sarjakuvajärjestys, niin. Miten ne menee ne ja asiat. Mun mielestä kun nimenomaan mä en niinku lue tavallaan niinku mitä just tommosia superhankari niinku sarjakuvia, koska niin mä en ole hirveästi lukenut. Onhan meillä ollut niitä kaikki mustanaamioa ja Batman ei ja mitä kaikki nyt ikinä onkaan ollut. Niin ei ne ole ollut mulle semmosia, niin kuin, että mä haluan lukea niitä. Niitä on tullut luettua, jos mä oon ollut jossain mökillä. Niin kuin niitä ihan vanhoja jotain mustanaamioita. Joo. Mut ei ole niin kuin jotenkin tullut semmoista fiilistä tavallaan. Mitä sä oot mieltä muista Marvel-jutuista kuin Avengers-ketju? Musta tuntuu, että mä oon kattonut vaan Avengers. Esimerkiksi Punisher tai Daredevil. Mä en varmaan nähnyt niitä. Eli Punisher suomeksi tuomari. Niin, musta tuntuu, että mä en ole nähnyt niitä. Nämä löytyy Netflixistä kanssa. Pitää nyt nämä uudelleen lämmitetyt sarjat. Mä veikkaan, että sä pidät niistäkin. Voi olla. Mulle tuomari oli Marvel-hahmoista. No, Wolverine oli niinku ykköshahmo ja tuomari oli kakkoshahmo, mitkä oli niinku Marvel-maailmassa niinku mun ne ehdottomat. Niinku. Ja siis mä tykkäsin X-Menistä tosi paljon. Et X-Men oli mulle semmonen... Se oli ehkä kovempi juttu kuin tää sitten... Tää niinku, mikä menee sit tohon niinku NS Avengers-sarjaan. Mun mielestä, tai siis omankin jotain X-Men-juttuja nähnyt, mutta mun mielestä se Avengers
leffasarja, niin se on mulle semmoinen se on kumminkin semmoinen isoin. Se on ehkä semmoinen eeppinen. Niin, se eeppinen on... niin kuin, ja siitä on rakennettu tuossa elokuvaversioissa, niin siitä on rakennettu just semmoinen kaikkein vahvin, semmoinen suurin moottori tämän Marvelin maailman ympäriltä, että se on se, millä ne on lähtenyt sitä kasaamaan, mikä on varmasti ollut hyvä ratkaisu. Ja nythän ne voi sitten Endgamein jälkeen ruveta ehkä tuomaan niitä muitakin tarinoita enemmän sille. Nythän ne alkaa tuomaankin, että sieltä on tulos ihan hirveästi niin kuin, siis aivan järkyttävä kasa mun mielestä on tulos nyt niitä, jos mä oon lukenut oikein. No sehän nyt varmaan vaikuttaa aika paljon, kun Disney osti Marvelin. Joka on siis, no jos se vaan jatkaa samaa rataa, niin sitten mutta se, että kun nyt... Mua vähän pelottaa se. Joo, ja sitten kun tämä Stan Lee niin, menehtyi, niin sitten kun se ei pääse olemaan niin kuin mukana näissä jutuissa... Niin se ei voi enää vaikuttaa. Niin se ei voi vaikuttaa, joka tarkoittaa sitä, että mä pelkään tosi paljon niiden sitä laatua tai sitä, että kun se nyt on ollut sen iso juttu, kyllä, niin sitten tavallaan mä pelkään sitä, että ne menee ihan päin piip, niin pelottaa, mutta aion kyllä katsoa. Kyllä, kyllä. Kyllä se Disney-vaikutus monessa asiassa on yleensä ollut huono asia, vaikka siis Disneyn omat jutut on mahtavia, mutta sitten kun ne ostaa jotain ja lähtee niin kuin muokkaamaan Disney-versioita, niin ne on yleensä ihan karseita. Mä en ole tykännyt Disney-vaikutuksesta Marveliin niin kuin mutta niin Disney-leffat, paljon. Mä oon siis ihan järjetön Disney-fani muuten. Siis erittäin Disney-fani. Siis mä rakastan kaikki Disney-piirrettyjä, kaikki nämä prinsessat ja Bambit ja Dumbot ja siis kaikki Disney on siis, mä ostan niitä niinku leffoja, mä kerään niitä leffoja, mun on pakko saada niitä leffoja. Se on niinku se mun juttu periaatteessa, että mä oon aina tykännyt siitä. Ja tota, no just on niinku, no ehkä Marvelin ja Disney mä oon tällä hetkellä kerännyt eniten. Jos mullakin varmaan Frozen 2 on ainut Disney-leffo, mitä mä en oo vielä nähnyt. Kyllä mäkin oon nähnyt ne kaikki vaikka. Ja lisää niitä tulee, totta kai, sikäli, tulee. Että ei nyt varmaan oikeasti ole kerinyt näkemään. Mulla taas on se, että mä kaipaan sitä vanhaa Disneyä. Mä tykkään Akuankasta, mä tykkään näistä Mikeistä, näistä kaikista klassisista jostain 50-60-luvun vanhoista, just ja just värillisistä. Sitten ne vanhat akut, niin näkee sieltä, niin YouTubesta näkee ihan sikan niitä vanhoja akuja, Enkukshan ne on. Joo. Sitten mä en ole löytänyt suomeksi, mutta Enkuks mä oon niin, mä oon tosi huono siis Enkuks, mutta jos sä katsot jotain Akuankkaa, tai ylipäätään, jos sä katsot niitä juttuja, niin sä et tarvi oikeesti kieltä, sä voit vaan katsoa sitä. Joo, koska siis varsinkin nämä niinku alkuperäiset vanhat akut, mutta nehän on tehty silleen, että siinä ei paljon puhuta. Joo. Että ne on hyvin vähäisiä, niitä on ne repliikit, just sen takia, että kuka tahansa voi katsoa niitä. Ja mä odotan innolla sitä Disney-kanavaa. Joo, se Disney Plus tulee, se on varmaan, mä en tiedä, onko se tullut. Eikö se tule 15? Niin, nyt kun me kuvataan syyskuuta. Tätä, mutta mä en tiedä, ai niin, siihen mennessä, kun tää tulee niin, ulos. Niin, me ei tiedä, nyt ei ole kyllä nyt varmuutta, että onko se tullut, mutta niin, Disney Plus, mä oon niin, siis mä aion kerätä, siis mut kysyttiin, että aionko mä ottaa sen vai niinku pitää niinku tai silleen, että lopettaa keräilyn. Joo. Tai näin. Hyvä kysymys. En lopeta keräilyä, koska se on niinku se on eri asia. Se on konkreettinen. Kyllä, siis enemmän sä voit kyllä laittaa ja näppäillä sieltä sitä, mutta sä et saa niinku se mulle on se juttu niissä Disney-leffoissa, miksi mä ylipäätään niinku keräilen niitä on se, että mä saan avata sen kotelon, laittaa sen niinku pleikan sisään ja katsoa sitä kautta. Se kyllä. On mulle se juttu. Niin, että sulla on se fyysinen levy olemassa. Mä tein tota samaa ennen. Siis mä keräsin VHS-aikaan. Mulla oli niinku seinän kokoinen hyllystö täynnä VHS. Mulla oli joku 500 leffaa ehkä. Oho. Ja mulla oli, kaikki oli luetteloitu, kaikki oli numeroitu. Kaikki oli niinku järjestyksessä. Mut sitten alkoi DVD-kausi. Niin mulla oli jo 500 elokuvan kokoelma ja sitten mä mukaan joutuisin aloittaa alusta. No, niin. Mä en lähtenyt kerää sitä kauhean hyvin alusta ja sitten onneksi tuli tämä digitaalinen aika. Niin mä en itse kaipaa nyt fyysisiä, vaikka mulla on muutamia DVD:tä ja Blu-rayta, mutta en mä niinku halua enää niin, kerää no toi jälkeen, kyllä ton jälkeen ymmärtää, että sä oot kerännyt ihan täyteen niitä ja se on ollut niin iso juttu silloin. Niin. Ja meillä oli kans niitä ihan hirveästi kaikki VHS:nä vielä. Kaikki ja sitten ihmeteltiin, että hemmetiä me näille tehdään, kun ei enää ole niin kuin, mistä ei yhtäkkiä saanut enää, niin mistä ei yhtäkkiä saanut niitä enää. Sitten se oli jotenkin... Joo, ja sitten tietenkin nyt,
niillä rupesi laittaa sarvoa, jos niin, niitä olisi. Ihmiset haluaa nyt VHS, mikä on totta kai sen jälkeen, kun ensin kaikki on heittänyt ne roskiin, niin sen jälkeen niitä ruvetaan kaipaa, koska siis munkin koko kokoelma, suurin osa oli ostettuja elokuvia, hyvin vähän mitään nauhoitettuja, että suurin osa, niin kuin 95% oli ostettuja elokuvia. No sehän se. Koska mä käytin kaikki mun viikkolat, mä ostin aina, joka viikolla mä ostin vaan uusia elokuvia, mä olin niin kuin ihan, ihan todella niin kuin fani, että kaikki leffat, mitä mä löysin, mä hommasin. Voi esimerkiksi mulle silloin oli tärkeä Van Damme, tiedätkö? Tämä action-sankari ja tota, Jean-Claude Van Damme. Se on niinku, se niitäkin sun pitää joskus katsoa. Mutta on tota, aika montakin. Mutta tota, se on vaan niinku sellaista niinku mätkintää, potkimista, tappelua, tämmöistä. Mutta se oli niinku teidinä ihan älyttömän kova juttu. Tietysti Rambot ja Schwarzenegger ja Stallonen leffat muutenkin ja tota, näin. Niin ne oli kova juttu silloin. Että tota, no mikä on niinku sarjoista ehkä sun semmonen niinku lempisarja. Siis niinku TV-sarjoista, pelkästä sarjoista. Tosi paha kysymys. Mulla on nimittäin, mä tiedän. Siis olipa kerran sarja. Mä olin niin koukussa. Joo, mä muistan. Sä, siis mua ei meinannut saada katsoa sitä. Oikein, niin, mulle suositeltiin sitä. Mäkin suosittelin sulle sitä ja monet suosittelin sitä sulle. Ja mä sanoin, että mä en vaan saa aikaiseksi katsoa sitä. Et ei vaan ollut minkäännäköistä, niin kuin, mä en vaan jotenkin saanut aloitettua. Sitten se alku oli vähän semmoinen, että no, en mä tiedä. Sitten mä yhtäkkiä jäin ihan totaalikoukkuun. Ja mä vaan katoin, ja katoin. Mitä teit tänä kesänä? Katsoin olipa kerran. No siis oikeesti tää niinku, siis mulla on farkkusatsi täällä, herranjumala. Älkää pelästykö, mä en ole alastit tai puolelastit täällä. Mutta siis tota, mikä tää on tää, niin siis mä en oo siis kattonut ihan sitä loppuun. Mä sanon, että se ei oo ihan vielä lopussa. Varmaan nyt kun tää julkaistaan, niin sit on. Mutta tällä hetkellä, kun kuvataan tätä, niin ei vielä ole. Että se seiskan, se vähän pilaantuu seiskakauden niin kohdalla. Niin siinä aina käy jossain se on vähän päivä. Kamalaa. Joo. Mutta tota, siihen kutoskauteen se on aivan hemsketin täydellinen. Ja musta on niin ihanaa, kun mä sain tietää, että siinä olevat Lumikki ja se Uljas, ne on niinku oikeassa elämässä yhdessä. Ja kun mun mielestä ne on niin sulosia, niin mä olin ihan niin kuin, että oh, mä en kestä. Ja tietysti ehdin Instagram-seurantaa ja haluan tietää heidän elämästään kaiken. Ja sitten, tota, mut mun siinä sarjassa, mä ensin ihmettelin tittelin tuuraa, siis oikeesti. Mä olin ihan silleen, että apua, kun mä en ole siis jotenkin niin tittelin tuuria silleen niin kuin piirrettyinä nähnyt. Tai näin. Et mä en muista sitä niinku tyyppiä periaatteessa. Joo, se on niinku niissä alkuperäisissä saduissa niinku se on ehkä enemmän olemassa. Niin, voi, niissä niin. Niinku kirjaversioissa. Niin, kirjoissa. Niin mä sitä etin. Niin, mä etin sitä tota, niinku tavallaan yritin katsoa, että jos olisi jotain DVD:tä. Mut en mä sit jotenkin löytänyt mistään, joten se on just tavallaan kirjoissa. Joo. Ja sit kun mä menin vaan eteenpäin ja eteenpäin, mä rakastuin siihen hahmoon, mä rakastuin siihen koko ihmiseen, joka sitä näyttää. Se on niin hyvä näyttelijä, että mä oon ihan niin kuin hämmentynyt. Ja mä oon ihan silleen, että tietysti niin kuin yhtäkkiä vaan siis sydämet silmissä, kun mä katon sitä. Se on niin hyvää työtä siitä. Mun mielestä se tekee sen täydellisesti. Siis mä harvoin niin kuin löytyy semmoista, jonka mä niin kuin tunnen, että oikeasti tekee sen niin kuin tosi hyvin tai näin. Totta kai osaa näytellä ja näin nämä ihmiset, mutta se, että mä näin paljon tykästyn siihen, niin se on tosi iso juttu. Ja mä olin ihan niin kuin silleen, että mä voisin katsoa vaan sitä sarjaa uudestaan ja uudestaan ihan vaan sen tittelin tuuran, sekä sen tittelin tuuren ja sitten sen tota, koko sen näyttelijän itsensä takia. Joo. Koska aina kun se on siinä, niin mä oon silleen, että ei mä en kestä, ja sitten mä katsoin sitä, mä sit, älä tee tuota tolle, ja ei älä tee sitä silleen. Ja mä oon ihan siis, mä oon ihan fani. Musta tuli sen niin kuin ihmisen fani, sen työskentelyn siinä. Ja sit mä halusin vaan etsiä siitä niin kuin leffoja, missä kaikissa se ihminen on ollut. Ja mä haluan nähdä ne leffat, koska mä haluan nähdä sen työskentelyn enemmän. Mulle tuli semmonen olo, että
niin kuin oikeasti. Että se on, siis koko sarja muutenkin on siis tosi hieno. Ja mun mielestä se on niin kuin, se oikeastaan vei mun sydämen se sarja. Joo. Se on tähän mennessä paras sarja, mitä mä oon niin kuin kattonut. Anteeksi, Friendit, mutta sen mä katsoin ensin. Ja mä tykästyin siihen, mutta kyllä tää Olipa kerran meni vähän muun. Vähän senkin edelle. Mulla on niin kuin vaikeuksia ton kanssa, että mikä on paras sarja. Mm. Nyt viime aikoina yksi paras sarja, mistä tosin kakkoskausi ei ollut niin hyvä kuin ykköskausi. Mutta semmoinen kuin Altered Carbon. Suomen kielinen versio Muuntohiili. Tieteissarja. Aha. Ja kerrotaanko siinä hiilien elämästä? Ei, vaan siinä on semmoinen, on kehitetty keino, mitä saadaan ihmisen koko olemus ja sielu semmoiseen siruun. Ja fyysisiä ruumiita pystytään valmistamaan tehtaassa. Eli sä oot semmoisessa sinisessä kiekossa, sun koko olemus, se on täällä sen ruumiin niskassa. Ja jos se ruumis hajoaa, niin kauan kuin se siru saadaan siirretty toiseen ruumiiseen, niin ei ole mitään hätää. Ja se on aivan eeppinen semmoinen niin kuin luokkayhteiskunta viritelmä, missä niin kuin, rikkaat ihmiset elää 1000-vuotiaaksi ja köyhille ei ole varaa uusiin vartaloihin, vaan ne kuolee tai ne joutuu johonkin digitaaliseen maailmaan sen takia, että niillä ei ole varaa uusiin vartaloihin ja niin poispäin. Se on aivan niin kuin just sitä mun tietysti sitä niin kuin tulevaisuuden kaipuuta ja sitä, niin kuin, että mä haluan elää 2000 vuotta myöhemmin ja nähdä, mitä silloin tapahtuu. Niin se on just sitä se elokuva. Apua, miten me, siinä mennään niin pitkälle siitä, mitä on. Niin kuin. No en mä. Ja sitten niin kuin esimerkiksi siinä ollaan ratkaistu tämä niin kuin avaruudessa matkustaminen silleen, että tiedätkö, kun ihmisellä menisi niin kuin fyysisesti matkustaa. Siinä käytännössä niin kuin ollaan luotu teleportti, koska sä voit sen siirtää sen sun datan, mikä on siellä niskassa, satelliiteilla niin kuin salaman nopeasti jonnekin toiselle planeetalle. Siis onko se niin kuin toiseen ruumiiseen? Joo, mutta onko toi niin kuin tavallaan siis ihan niin kuin totta, että tuommoista tehdään? Vai onko toi niin kuin periaatteessa joku vaan sarja? Sarja totta kai, siis eihän tuommoista voi oikeasti tehdä. No sehän minäkin menin. Ei hätää, missään nimessä ei ole tietosuunta onnistu vielä digitalisoimaan. No kun se kuulosti just siltä, että se voisi olla. Siis toi tarina on niin hyvin rakennettu. Että se voisi olla totta. Se niin kuin tuntuu tosi realistiselta. Se siinä on hienoa. Se on niin kuin aivan älyttömän hyvin tehty. Mutta sitten niin kuin me puhuttiin aikaisemmin se tuomari, se Punisher, niin sen Netflix-versio on aivan eeppinen. Mä ihastuin siihen todella paljon. Se tuomarin näyttelijä on aivan täydellinen. Sitten mun yksi niin kuin lempparisarjasta on Walking Dead. Mä en ole jotenkin jaksanut katsoa sitä. Mä katson sitä aina välillä, tiedätkö, kun se tuli telkkarista. Joo. Mä en tiedä, tuleeko mä pidän zombijutuista kanssa niin ihan siis, mä oon katsonut kans, mutta kun mä en jotenkin vaan mä katoin sitä. Mä yritin katsoa, mä laitoin jopa herätyksen ja kaikkea, että tulee. Sitten mä en jotenkin vaan saanut aikaiseksi katsoa sitä. Että pitäisikö mun nyt sitten vaan yksinkertaisesti katsoa sitä, kun se on yksi semmoinen, mitä mä suosittelen kyllä, että jos se tulee sulle vastaan, niin katsot alusta lähtien. Niin siinä on kans todella hyvä juoni ja niin kuin se selviytymistarina. Ja se, se on taas se toinen maailma, mikä mua kiinnostaa. Niin kuin, Skifin vastapainona on postapokalyptinen maailma. Eli siis maailman tuhon jälkeinen maailma, jolloin ihmiskunta on niin kuin, käytännössä niin kuin jonkun ydinsodan takia tai jonkun muun syyn takia, niin kuin vaikka zombien takia, taantunut siihen, että meillä ei olekaan enää sähköä, meillä ei ole mitään semmoista niin kuin normaalia asiaa. No, niin kuin Walking Deadissa tavallaan on, että ne pakenee vaan sitä zombiloomaa siellä tuhoutuneessa maailmassa. Mutta siitä tullaankin mun lemppari leffasarjaan. Se on tää Mad Max. Se on tommonen joku tää on vielä pensakanisteri. Maailmanlopun. Joo. Siis Mad Max tai Waterworld, ne on kaksi semmoista postapokalypsimaailman huippuleffaa. Tää on tullut silloin, kun vuosi yksi alkoi. Kyllä. Ja niin jos sä et ole näitä kattonut, niin suosittelen. Mm. Me katsotaan joku kerta näydessä. Siis oikeesti. Tää on DVD-boksi. Tää on kyllä oikeesti siisti DVD-boksi. Tää on älyttömän siisti boksi. Missä on blaa ihan tylsä tavallinen Blu-ray sisällä. Niin mut siis Blu-ray-boksi. Mut toi on siis niinku, niin. Mut siis. Tätä ei varmaan ikinä edes katsottu tästä. Koska tästä uskalla katsoa. Kyllä sen uskaltaa katsoa, mut siis se, että mä oon ostanut tän vaan sen takia nämä oli niitä, mitä mä halusin säilyä fyysisesti, ja sitten se, että tämä boksi oli vaan niin makea, että mulle vaan pakko ostaa. No onhan toi. Tää, niin tässä on siis
Oliko se niin, että tässä on kaikki vai onko tässä vaan ne kolme ekaa? Joo, eli tässä on kolme ekaa Mad Maxia. Sitähän siitä on tullut vielä uusi. Yksi uusi. Okei, eli niitä on siis neljä. Niitä on neljä. Okei. Mutta se on tullut tämän boksin jälkeen. Tässä on ne alkuperäiset. Ja siis Mel Gibson, tiedän, joka on niin kuin huippunäyttelijä, ja tota näin, niin se, sen ura lähti Mad Maxista. Ensimmäisestä. Hei, joo. Mutta mikä on sun niin kuin yksittäinen elokuva, joka ei ole sarja? Niin onko sulla jotain lempari siis elokuva? Yksittäinen elokuva. On, ja mä rakastin aivan täydellisen hyvään leffaan, joka on Johnny English iskee jälleen. Ja se on täydellinen leffa. Mä nauroin niin paljon, että mä aion itse asiassa katsoa sen uudestaan. Joo. Tässä siis Rowan Atkinson on niinku aivan mahtava näyttelijä. Siis, se on jotain ihan uskomatonta. Siis se on niin kuin... Ei sitä voi kuvailla, kun se on siis se, siis Johnny English oli muutenkin tosi hyvä, mutta tämä iskee jälleen oli niin paljon jotenkin parempi tähän oli, siis tämä oli niin hyvä, että mä olin tosi hämmentynyt, mutta mä nauroin niin paljon, mä nauroin ja nauroin ja nauroin, ja siis mä en voinut lopettaa nauramista, kun mulle tuli vielä sen jälkeenkin tosi hyvä fiilis, ja me puhuttiin siitä tosi paljon mun ystävän kanssa, kun me nähtiin, katsottiin se, ja se oli niin hyvä, me naurettiin sille keskenään ja niin kuin tälleen. Niin. Tykkäätkö sitten muuten Atkinsonin tuotannosta, niin kuin vaikka Mr. Beanestä? Joo. Entäs hän... Musta kyy? Mitä on Musta kyy? Et sä ole nähnyt Blackadderia? En. Oh no! Katso! Mä tunnen sen se Mr. On... Beanistä ja Johnny Englishista. Katso myös se Musta kyy, sä ihastut siihen totaalisesti. Sitä on monta jaksoa ja se on niin hulvatonta sekoilua keskiajalla. No mutta Rowan Atkinsonin. Siellä on kaikkea niinku, ne joutuu vankilaan ja se on semmoinen siis, onko se joku lordi, muistaakseni se? Ja se no tota, mä katson mutta joka tapauksessa, se löytyy varmaan Netflixistä. Toivottavasti. Ja se on, sä tulet ihastua siihen. No mutta joka tapauksessa. Yksittäinen? Mä sanoit sitä jo. En. Mun mielestä esimerkiksi tätä ei voi laskea yksittäiseksi, vaan siinä niin, mutta siis aina niin kuin, tai tavallaan kun kysytään niin kuin leppi leppaa, niin ei välttämättä oikeasti ole, koska jotkut saattaa, voi olla niin kuin oikeasti monta hyvää leppaa, ja sä et vaan oikeasti osaa valita. Siis se on tosi aiemmin mäkään en olisi pystynyt valitsemaan, mutta kun mä katsoin sen Johnny Englishin iskeä jälleen, niin se on mun lempi. No siis yksi mun ehdoton ykkös... Pään elokuva. Mä en nyt ihan varma, onko se mun ihan lempielokuva, mutta hyvin lähellä on just Waterworld. Vaikka sitä on haukuttu ihan älyttömästi. Monet ei pitänyt siitä, mutta mä jotenkin tykkäsin siitä maailmasta. Okay. Ootko sä nähnyt sitä? En. Okay. Kevin Costner, maailmassa jossa on vaan vettä. Siinä etitään maata, mutta se on niinku, tullut vedenpaisumus syystä. Muista oliko sen maapallon lämpiäminen tai joku tämmönen. Ja niin kuin kaikki elää veden päällä. Ja se on aivan eeppinen. Siinä on twistejä, että mä en halua edes spoilaa. Löytyykö se Netflixistä? Varmaan. Koska mä haluan en tiedä, mä en ole nähnyt sitä. Kuulostaa sieltä, ihan mutta... kivalta, mutta enhän mä voi tietää ennen kuin mä olen... Joo, mutta siis se on... Hyvinkin voisit tykätä siitä. Se on tosi mielenkiintoinen myös. Joo. Siis yksi mun silti niinku semmonen legendaarinen lempielokuva on tää Päätteistä. Hän. Että tää on mulle semmonen niinku, mä jotenkin tykästyin siihen huumoriin. Se on aivan sairas elokuva suorastaan, mut se on vaan niin päätön. Siinä on semmoista sarkasmia ja semmoista niinku... Se on tehty nimittäin tosi pienen budjettilla. Suurin osa näistä on Peter Jacksonin opiskelijakavereita teatterikoulusta. Eikä. Ja se on niinku semmoista, siellä on vaahtomuovit näkyy, kun ammutaan jotain, niin näkyy, että se on vaahtomuovi eikä oikeasti ihoa. Ja kaikki niinku... Mut se on vaan jotenkin... Siinä on jotain semmoista hienoa. Me voitais puhua elokuvista. Tää on semmoinen juttu, mistä me voidaan puhua niinku tuntitolkulla, musta tuntuu. Ihan aina. Että niin meidän on vaan pakko lopettaa tämä johonkin. Joo, jälleen yleensäkin niin elokuvia on maailmassa niin paljon, elokuvia tulee lisää koko ajan, mutta tässä nyt tuli jotain meidän ja siis, niin kuin, meidän juttuja. Me voitaisiin pelkästään niin tehdä yksi jakso jostain tietystä genrestä, me voitaisiin puhua pelkästään kauhuelokuvista, me voidaan puhua pelkästään komedioista niin poispäin, ja kertokaa meille, jos te haluatte kuulla
lisää meidän höpinöitä elokuvista ja sarjoista. Niin, vaikka koska niin, tämä oli vähän niin kuin tämmöinen kooste vähän kaikkea. Niin. Ja niin. Ei vaan riitä aika puhua kokonaan kaikesta. Yksi, mistä mä haluan vielä äkkiä mainita, niin kun mä puhuin silloin, että mulla on tieteiselokuvat, niin mulla on toinen jäi sanomatta, oli se, että mä tykkään niin kuin semmosista niin kuin taideelokuvista. Eli siis esimerkiksi Jack Tate, mä en itse asiassa osaa lausua sitä, ranskalainen tämmönen surrealistinen, se on näyttelijä, mutta mun mielestä se on myös ohjaaja. Ja sen elokuvat on aivan niin kuin huippuu. Mä oon faijan kanssa kattonut niitä. Ja me ollaan molemmat silloin vaan katsottu, että vau. Ne on niin kuin tehty joskus varmaan niin kuin 50, 60, 70-luvulla sen elokuvia. Ja niissä niin kuin, ne on vaan jotenkin semmoista, niissä ei juurikaan puhuta mitään. Se on niin kuin tilannekomiikkaa ja semmoista niin kuin kaiken näköisten niin kuin pienten asioiden huomioimista. Mikä niin kuin, voisi sanoa, että ne elokuvat on tosi tylsiä, mutta niissä on vaan jotain semmoista aivan niin kuin maagista, mihin vaan liimautuu vaan kattoon. Voi katsoa vaikka yön putkeen niitä elokuvia. Okay. Mut joo, okei, se siitä. No me voidaan tehdä enempää. Siis tosiaan vaikka sitten niin, että me tehdään eri niin kuin kategorioista näitä hyvin juttuja, niin saatte sitten lisää meidän mielipiteitä ja mitkä leffat on meidän mielipiteet meistä niin kuin hyviä. Niin. Ja kirjoittakaa tonne, niin kuin tonne kaikkialle alle, siis YouTuben kommentteihin. Kertokaa meille, mistä te tykkäätte, mistä me voitais puhua. Mm. Ihan sama minkä kategoria, niin me otetaan siihen kategoriaan. Mikä kyllä. Tii. Ja tosiaan vaikka YouTubessa, niin tulkaa kommentoimaan, että mitkä on teidän lempielokuvia. Kertokaa niistä, niin jutellaan asiaa lisää niistä elokuvista. Ette varmaan uskalla kommentoida. Ette uskalla kummiskaan kommentoida. Minä kysyn sitten Instagramissa, mikä juttu. Niin. Okei. Mut kiitos taas, että kuuntelitte ja katselitte. Ja muistakaa tilata ja seurata, jos ette ole niin vielä tehnyt. Painakaa sitä kellokuvaa, saatte tiedon, kun tulee uusi jakso. Ja me saattaa ensi podcast-jaksossa, sanotaanko näin, kun te kuulette meidät siellä kaikkialla muualla. Kyllä. Okei, mutta tämä riitti tältä erää. Kiitos ja moi moi! Heippa.